Minttu. Sitten on Onni. Ja sitten suklaaponi vielä. Ponit lähtee nyt mökille. Kello on nyt 10.51 ja olemme saapuneet Laululan kepparitallille. Jee. Tultiin nyt tänne mökille. Kello on 12.42. Me mennään nyt uimaan. Me käytiin äsken uimassa ja nyt me ollaan menossa maastoilemaan. Minä oon hakenut noin hepat tuolta. Siitä oho. Syötä sitä. Sitten talliin. Tähän jäi tilaa. Pois edestä. Pysyykö tää tässä edes? Suklaa pysyy. Kuka sen nimi on? Lucia. Siinä Lucia harjataan. No niin, tässä on suklaa. Päivää suklaa. Varmaan tullutkin selväksi, että se nimesi on suklaa. Minttu ja kuka tää on? Lumikki. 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 Ja täällä reunassa vielä Onni. Tässä nämä meidän hevosemme. Oh my god. Onnille menee nyt suitset. Haluatko vielä, että täälläkin laitetaan? Joo. Okei, oota. Laina siitä. Okei. No niin joo. Mennään kohta maastoon. Paitsi varmaan ensin mennään syömään. Vaikka vähän nyt mä laittaa suitset vaan. Osaatko sä laittaa ne hyvää? Mennään nyt syömään. Okay. Lähdettiin. Jos meillä on vielä... Päätetään kotona mitä sulla. Meillä olisi kyllä tai jos, niin me luotais semmonen sivu. Nythän me tultiin maastosta. Mennään tallille. Syö. Kävetään juon. Suklaa menee sitten tänne kalsinaan. Mennään pois. Ja suitset pois. Onks tää sellainen keppari? Joo, tai eiku tää on oikein kilpailu. Niin. Me ei ole vielä tuomaroitu niitä, mutta... Minkä
Minkälaisia kuvia siinä oli? Kaikki hienoja. Riimulla lähdetään tonne uimapaikalle. Toiset menee veneellä. Ja me ratsastetaan. Yes. Käytiin äsken uimassa ja uittamassa kepsiä tuolla. Nyt me lähdetään takaisin. Okei. Tultiin nyt tänne mökille, niin mä vien suklaan taksitarhaan. Siis me mennään nyt taas ratsastamaan. Noin nyt on mikä Lucia Sukla täällä tallissa. Meillä on tosi upea tää talli, koska tää on tällainen. Paitsi ehkä ne tarvii. Tulee huonosti. Autoon. Viedään siis heppoja autoon. Mori! Jee. Aika likainen. Eipä taida. Mulla oli sähköistä täynnä. Ei täällä näy mitään näitä. Voi laittaa tähän 4. Lasketaanko kepparit? Ei.